Perkele, ei oo todellista! 5. päivä heinäkuuta vuonna 2026 kansainvälisen jalkapalloliiton puheenjohtaja Gianni Infantino otti vastaan puhelun Amerikan Yhdysvaltain oranssilta Kyrvältä! Epsteinin saarella Gianni Infantino puhelimessa. Ei oo paha paikka ollenkaan. Mites teillä siellä MM-skabat on mennyt? Ehei, jääkiekkopelit meni jo. Nyt on jalkapallokisa. Ei American football. Soccer. Punainen kortti. Joo, siitä tulee pelikieltoa. No, näitähän ei lähtökohtaisesti voi lähteä jälkeenpäin muuttamaan. No, siinä tapauksessa eiköhän se järjesty. Laitetaan järjestymään. Florian palokunin pelikielto kumottiin kabinetissa! Ei jumalauta saatana! Mutta karva puri perseestä! Belgia nöyryytti USAn joukkuetta ottelussa jääkiekko lukemin 4-1! Oikeus tapahtui!